Kyllällä ja lällällä. Joku sääski on laki sisässä syöskentelemässä. Käytiin ihan se oli, mistä minä ajoin silloin. Silloin oliko se viime on tuossa kesä, viime kesässä taas tuosta se lähti. Oh. Siellä kanssa oli pikkusen hyönteisiä, kun ne oli vissiin tuota, ne oli aika lopputalaavesta, tai silloin keväällä, eikä lopputalaavesta, millään ne oli hakattu oikein. Ne vetti ne haisi ne puut pahalle, kun aivan valakosena oli, sillä kun havuja oli ja sitten jonkun verran oli tukkia. Nehän kaikki meni massapuuksi, semmoseen vesakkoon oli ja tehty ne pinot, niin tota, nehän oli aivan semmoista valakosta harsoa kasvun, niin kuin hometta. Hometta ne puut. Ui. Oli tujuhajuusia. Tuota puita. Ja se muistaakseni sinne, siellä taisi olla viimeisin kerta, kun ukkosen takia, niin menin autoon istumaan. Niin se taisi olla. Mä tulin aivan päälle tuota ukkosen ilman. Tai pitääkö sitä nykypäivänä sanoa, että henkilöinen. Ei sitä saa enää profiiloja. Ukkonen tuota tuli tosiaan ihan päälle, niin se piti mennä vähäksi aikaa tuota kanivaappikseen istumaan. Joo, kuusi tukkia on menossa hakemaan. Minä kävin yhden kuorman. Yhden kuorman viemässä sen laatongin purkuhomman jäljiltä. Tuolta vaan tuli toisesta suunnasta tuli, niin minä tulin niin toisesta suunnasta siihen pinolle ja kävin tuossa kylällä kääntämässä. Onko se niin kylätalohan se on niin siinä kylällä. Niin vaan nyt kun minä tuun tuolta toisesta maailmansuunnasta, niin minä alkaisin tästä tuota sorkkutietä myöten. Ei tarvitse kiertää lenkkiä. Tässä taitaa, oliko se, tästä tultiin ulos, ajettiin läpi kerran, oliko se tämä? Tuo se taisi ollut. Muistas vaan tuolla asfaltin varresta, mistä se lähti se tie. Tie täällä on niin monta tuota tietä tullut ristiinrastiin kuljettu, että ei ihan kaikkia muista. Olisiko ollut tuo tie, vaan tuleeko se täällä vielä erikseen? Ei se tuo oli semmonen penkkatie, se ei ollut penkkatie, se oli tämä. Joo, se oli tämä polo. Joo. Kyllä, tuossakin oli puita tuossa toisella puolella. Keväällä, se oli just se ennen kelirikkaa, piti ajaa sieltä pois. Se oli kiikun kaakun muistaakseni, että se tie ei tuota löysi. Mä kahtan näkyy, että helvetti, mitä on täälläkin puhe. Ja kyllä on mäntytukkia tää. Onkohan on se sama, kun se tänne näytti niinkö. Oi, siinä on pitkät pinot tuossa. Onkohan ne tämä? Eikö se on vissi tässä joukossa tuossa? Joo. Sitä ei ole vielä sitä kylttiä alettu tuosta pois. Oli vielä kahden minuutin, miksi se on jätetty tuo. Kyllä te nyt ei luulisi kestävän nämä tieto, no se kuukauden ollut. Kuuluu aina oikein huva uutisia illalla, että monta 16 hellepäivääkin niitä on ollut. Mikä se on se hellepäivän raja?
toukokuussa, niin luulis katsoa olevan jo kuivi. Mutta täällä vähän niinku ylireagoimista. On ne tuolta muualta tässä Kaaliksi alueella. En minä tiedä kuuluuko se tämä Kaaliksi vai mihin se kuuluu tämä. Nämä tiehoijot sitten, mutta tuolla Kaaliksen pohjoispuolelta ovat ottaneet jo kyltit pois. Tuolta tieltä mentiin, niin näillä oli se vanha Mersu. Taisi olla, niin se taisi olla. Joo. Niin siellä oli ensimmäinen saari Savota, mitä täällä on ajanut. Tai toinen niistä. Ensimmäinen ja toinen saari Savota, mitä on ollutkaan. Siinä oli... Se ei ollut montaa sattaa meen, olisiko joku 600-700 meen. Se pikkusen lyhyempi oli se ylitystys. Tässä minä kävin äsken kääntämässä tässä kylätalon pihaa. Mistähän sitä lähettiin? Se ei ollut tuo tieko. Olisiko se ollut tämä? Tää mentiin tästä laskeavuttiin ja kehtää tuonne näyttää tuon pihaa. Joo, tuo se tie. Laskeavuttiin siinä, tuossa mentiin talon pihaa. Siinä oli ihan heikko silta ja talon pihaan nousti ja sieltä käännyttiin sitten ja lähdettiin menemään ja ajettiin läpi sinne. Läpi ajassa niin tehtiin kuormat siitä. Joo, niin se oli. Semmonen. Joo, minä menin äsken tuohon Kaasporin tehtaalle ja nelostilta käynyt tehtaalle päin, niin mä oon ottanut melko sakkeja savusen nousee tuota. Ja nyt on niinku tiistai-ilta. Sakkeja savusen nousee ja peilissä näkyy vilikkuvaloja sitten. Mä oon ottanut pirusilon tehtaan puolella tulipaloja. Menin sitten mittasin kuorma ja lähdin ajamaan siitä ja ei sitä näe siitä sitten siihen toiselle puolelle. Että mistä kohtaa se nousee savuun, niin kiersi sitten sieltä. Minä tukkia vein junapuskuriin, niin kiersi sieltä sitä tietä myöten. Mutkan takana, niin kun se on sieltä kuorimalta menneen se pitkä hakekuljetin, se on varmaan kilometrin mittainen, niin. Hakekuljetin oli syttynyt tulle. Siinä oli... No sen minä kyllä voin oikeastaan laittaa sen videon, niin minkä minä puhelimella kerkisin kuvata siitä. Niin. Kun se on ihan julukiselta tieltä kuvattu, niin... Hakee kuletin tulessa. Niin. Oli pitkältä matkalta, se oli semmonen niinku kunnon roihu. Varmaan joku laakeri. Laakeri on tuota jysähtänyt jummiin. Syttynyt tuota palaamaan se kuleeti sitten. Mitenpä se... Tai niin, no mistäpä tuon tietää, mutta näin niinkö... Amatöörinä, niin... Voisi päätellä, että kun sieltä puolesta väli syttyy, niin se on laakerista kipuna kiivana suruna sielustaan lentänyt. Alakannut tuota... No, roehua. Nää vilikuttimia ja väläkettimia päällä. Ei tässä hirveästi ollut tuota. Nää sattu piru kerrallaan keskelle.
kerrallaan keskelle väylää kuin pinna. Mä otin tuosta keskeltä. Oli niin korkeutu. Korkea tuo pino, niin minä otin tuosta keskeltä ekaan kuorma. Minä kaksi piti viiä tuonne, kun sillä oli 7 kuormaa, kun sinne oli viety. Niin. Minä tohtiin ottaa tuolle virheellisesti pinosta. Kuitenkin tuun takaa sitten. Se sattui tietenkin justiinsa pahimmalle, että se ei tuu täys kyyti tuosta. Kaikki valot päälle. Ihmiset kuitenkin tähän aikaan. Silmät ristissä ajaa tuossa. Joo, minä tallensin kuitin, kun se oli 90 kiloa valehteli tuo vaaka äsken. Ilmoisin sen tälle viikolle. Nyt. Joo, niin tosiaan oli. Oli roehut, oli tosiaan tuolla tehtahalla. Eihän se mukava oo, kun nää ne aina jotenkin vaikuttaa meidän hommiin tuommoisen. No minkä mä niille voin. Ja joskus jos se on laakerin vika, niin antaa tuonne siinä. Kuitenkin niin ne voitelee antaa, niin se varmaan jatkuva voitelu, mutta luulisi ainakin, että onko näin. Ja meneekö sitä vauhtia menee se hihna, kun joskus on kahtanut siinä, kun ohi ajanut, niin näkyy ne rullata, niin ne näkyy monessa muualla massatehtaalla, niin kahtoo niitä kuljettimen rullia, niin meneekö sitä vauhtia pyörii. Melkoista vauhtia pyörii ne pikku rullat. Ei se ole mikään ihme, jos se vähän joku laakeri lämpi. Annoin sitä vähän numeroa puita taakse, se oli sama omistaja käynyt nämä. Iltapäivällä leimaamassa. Miten tämä on nyt mennyt jo vähän huonosti tämä kameran jutka? Minä kyllä en tiedä paljon, kun mulla on virtaa tässä. Oh, täyttä se vielä. Tämä 80% se vielä näytti, kun minä olen kuvannut, kun niitä laatankeja purin vain. Juu. Tänään ei tullut illalla urheiluakaan kuunneltua, kun ei sillä ollut. Ollut kiinnostavia lajeja, mitä muuta oliko juoksu. Juoksulajeja oli iltakisassa, niin ei tota tullut.
tullut tuota kuunneltua, niin just ennen töihin lähtee, niin kerkesin keihäskarsinan kahtoon. Vähän kaikki pääsi tuota finaaliin. Vanha talolla se meni vähän käsille, kun se ei saanut tuota karsintarajia ylitettyä, vaan pääsi se kuitenkin pittuella jatko. Kyllä oli jännä se. Oli se ensimmäinen karsintaryhmä, niin A-ryhmä, niin tuota, se Helanderi heitti siinä. Ja no nää kuvasi silloin jo puolta tuntia aikaisemmin, mitä ennen tuota, kun niitä harjoitusheittoja alkoivat heittämään siinä, kun se Helanderi käveli sillä kentän laijalla, niin armottomat spekulaatiot oli, että tuota, onko ajoittu sillä mikään lähentäjä, onko lähentäjässä vikkaa vai nivuusissa vai missä sillä, että on niin tuskallisen näköistä kuin käveleminen tuossa. No meni sitten jonkun aikaa siihen. Niin. Vero Pitkämäkkiä sitten haastattelivat, kun se on tuota Helanderin valmentaja. Että onko isoja ongelmia tuota. Että se niin tuskallisesti käveli, että ei ole sen isompia ongelmia, kun se, että se tuota lämpökeeliä vaan oli. Lämpökeeli oli nivuusiin laittanut, niin sitä oli lipsahtanut arkaan paikkaan tuota. Että se siellä vähän polttelee. Tähän meinasi studiossa väki tuota. Ruveta naureskelemaan. Joo. Vaan lämpökee. Ne on kyllä tosiaan ne lämpökeelit kaikki ja kaikki nuo tuommoiset, mitkä vähän niinku kapsikamiaihin mulla on se. Tää niinku sili uute tuota keeliä, niin tota, eli onko ne kaikki sinun, mitkä lämmittää. Mä Virosta niitä viime kesänä ostin. Ne onko niitä ei tarvitse tosiaan, jos jonnekin olokanpäähän, niin kun on laittanut tai käsivarsimiin tai mitä nyt on pakottanut. Niin. Jos sattuu, että ei kunnolla tuu käsiä pestyä ja kuseillakään, sitten niin kylläpä se on. Sukukalleuksia lämmittää kummasti. Ei oo tuota. Ei oo oikein semmonen miellyttävä tunne. Eikö se ole urheilijallahan niillä on se jekkuhomma, tiikeripalsalla, palsamia laittavat, niin tuota jääkiekkoilijalla varsinkin. Niin. Munasuojiin hieravat tiikeripalsamia, niin sitten kun vähän aikaa liikut, että alkaa hikkeentymä tällä lämpeytyy tuota suojukset. Niin. Yhtäkkiä kassit on tulessa. Tuntuu, että on tulessa. On nämä kyllä melko kuivia känkkät.
Nyt on sieltä joku vatanen puottaa miljoonaa tulee. Häikästämme työvalla. Oho! Olipa Renussa tehokas pakoputki. Mikä auto tämä on? Sitikka tämä. Kumpi tämä? Pakaari viritteen. Elääpä mene siihen kuoppaan, kun se ei ole sinua varten se kuoppa. Tätä mä tulta vielä pätkiä. Oi saatana, tulee auto. Topaa tamma, kun kerran nähtiin. Vaikka se ei hiasta. Oltiin ystävällisiä tällä tämän kerran. Pannaan kun että se on täyden näköä. Joku tuttu vielä sattuu yhtä aikaa. Tää perkele, että ne täällä tyhjällä vehkellä ei. Nyt ei saanut laittaa tuota faksia, että se haittaa vaikka ajelisin tuota mäntyjä tuosta pois päivällä. Alkaa mennä niin valakoiseksi, että enää kohta kelepaa minnekin. Mä oon ihan passeli tämmönen. Jopii tähän aijalla lirruutella, mitä tässä 33 kilometriä, kun se tuli ajomatka tähän, tää oli laitettu tukkuleitosohjeessa. Niin. Ei haittaa vaikka vähän myöhään vielä lähtee pinolle. Onko se puoli? Se on 5 yli puoli. Joo, nytten kello. Paikallista aikaa. Tästähän tulee passeli. Huki. Kuuset niin äkkiä huonoksi, kun ne tuota... Näissä kynistä, kun ne näkyy, ne toukaan. Tai niin herkästi tuota toukan tuota ne jauhokasat, kun... Männyssä se ei niinkään näe tuossa. Ei mennä näille nyt tuota tuukkatarkistusta näille, kun ne tuota nää vaan mittaan tuota. Tääkin niitä kyllä kukaan edes tarkistaa kahtuneen, ei tuota kamerassa eivät pysty kahtamaan. Mittamiestä ei oo paikalla. Oho! Kato vaan kohti. Tulovan nokkaan kopsahti tuolla.
Tuossa on... Jengi viihtyy podcastiin kuuntelijaa. Sitten se alkaa aina automaattisesti, se aika jatkaa jostain eri, kun se on uusi jakso, niin se siirtyy sitten seuraavaan, mikä on siinä podcastissa. Onko se niinku mitä kaikki podcastit, niin se alkaa sieltä sitten uusinta soittamaan. Urheilukästi rupesi kuulumaan. Minä, että kyllä minä väkisin vaikka hampaat irvessä kuuntelee yhden jakson, niin vittu eikä ollut 2 tunnin mittainen jakso se, mutta kyllä se pitää yrittää jaksaa kuunnella. Puhelimessa oli vielä, kun se alaa, kun minä ehti kaverille sanoa, että kyllä minä nyt tuota, annan kuulua tuo. Niin se sanoo kaveri, että se kyllä välittömästi sammuu Spotify, kun urheilukästi alkaa kuulua. Se on jotenkin niin tota... En niin kuin ymmärrä, miten tuo on niin kuin suosion päässyt tuolta. No, sehän on. Toinen tykkää tyttäristä ja toinen äitistä. Kyllä mikä siinä kun keksis vaan idea mistä alkaa tekemään, niin... Taas on kuuntelukertoja, niin mikä siinä... Jos sillä vielä leivän tekee, niin... Kyllä minä heittäisin puuajon pois, saas kottoa pitää tehdä... ...hommia. Kyllä tänä päivänä alkaa olla aika myöhäistä, niin tuota... Mittaa tuota... Podcasteja sun muita, niin alkaa kyllä olla... Aiheet melko lopussa ja sitten jos joku... Monta yhdestäkin aiheesta, niin saattaa olla monta eri podcastin pitäjää. Joku semmonen homma, se olisi mukava, mitä saisi kottaa mitään tehdä, että ei tarvitse käydä kuin ruokakaupassa vai... Ei tarvitse yösyvämmellä tukkeja ajaa. Leiko pistävälle hae sen nuo pohjimmaiset puut. Näkkeenhän se on ihan valakoisia tuollaisia. Niin... No, aika niin kuivaksi menne. Vielä ammattipätevyydetkin tuota käymättä mulla 4 päivää vielä. Keksiä, oliko se syys vai milloin ne meni vanhaksi? Ennen sitä kautta keksiä se loistava idea, millä saa vituta.
itsensä elätettyä, niin ei tarvittu enää ammattipätevyyksiäkään. Mikäs tämän muutama metri eteen. Muutama metri eteenpäin. Niin kuin jotta kiviä tulisi vastaan, kun käveli. Mitä ötököitä tuossa. Teillä on vielä... On oikein työvalon päälle, niin näyttää tuossa. Ohikulukijalle siltä, niin kuin joku työmies täällä. Eihän työmies voi olla, ei ole työvalo. 18. Siitä pumppu päälle. Otetaanko Persson kahvittu? Tämä vähän pahimmolle S-mutkien välissä tässä tämä. Lanssi, en tiedä miten tähän on saanut laittaa. On tässä kyllä aika hyvän näkyväisyys, kun tuolta päin kun tuli, niin sen kyllä huomaa tuolla hyvissä ajo. Ja sitten sen takia ne vilikut on päällä. Majaakat pyörii. No, nyt se meni. Täyvät jengät. Mä en tiedä, onko minä näyttänyt tuota, minkälaiset tässä on. Millä kuviolla siinä on vilikut? Ne on semmoset, että ne näkyy varmasti. Jaa, ja nyt se meni ohi. Nyt se meni ohi. No. Mitä mulla on? Muistissa täällä. Voi piriskatti, kun meni näin paljon ohi. Pitäisikö se tästä vaan kylmäviireesti kuori? Kuori, kun en tiedä millä tänne tulee joku hurja hakemaan seuraavan kerran. Ottaa nämä kuivat tästä päältä. Vieläkin niitä on liian paljon tuota loppia kärryssä. Jää liian etteen tuolta. Sitten ottaa tuohon kakkosta loppaan, kun liuvuttaa. Niin ja tuolla toisella puolella, niin siellä on aika hyvin näkkeä. Sillä on tuommoinen pikkuinen reikä tuolla koivikossa. Sieltä kerkiä nähdä ennen kuin se tulee aukealle. Ja siellä on joku hurja on tukkikuormaa tekemässä keskellä yössä.
Kyllä mä tuon paksun jätinkä tuonne laittaa. Sillä viisi ja tolla viisi. Hyv! No. No eihän se lentänyt. Mistä vielä viedään semmosia hienoja, sopivia hienoja, mahtavia. Tuossa ovi. En ole vieläkään taas pahdannut. Saanko minä näitä kahta siihen laitettua? Nyt tulee autokin. Autokin tulleepi. Siitä. Siitä laitetaan sinne. Toiselle laijalle vielä pitäis saada yksi. Onko se tuo liian paksu? Ei se olisi mulla vähän järjestystä muutetaan tuohon. Sehän menee justiin. Tämä ei aivan läpi laho puolelle. Niin se on tukiksi tehty. No. Tää siihen ilmestyy niinku vähän niinku salaa tuota yhdelle puulle reikä. Noin. Sitten ne mahtaa on aika hyvä. Se on hänessä. Se on siinä eikä missään minijän persiessä. Mistähän selleen sekin sanonta on tullut. Sehän tietenkin se leivi, jos kehtas Googlesta kahtoo. Siihen vielä pitäisi niinku 18 doniittia kehitellä puita kyytti. Otetaanpa täältä, kun tämä on matalampi tuolta, niin ei. Kyrmyniskan nää kertajat niitä tuota kerkeä syyä. Jos mä leikin taas ottaa Uno Turhapuro tuota maratonin, tuli mainittu kyrmyniskan näkertäjä. Se on vähän sama metsolat ja Uno Turhapuro, niin joskus tulee oikein semmonen himo ruveta kahtomaan niitä. No metsoloista mulla ei oo DVD-pakettia, mutta se vastaa Yle Areenasta se näkyy vissiin vieläkin. Sieltä saa pit siikailla niin. Turhapurosta mulla on tosiaan on tuota DVD-paketti.
Niin, ne on joskus alettava kahtomaan niin ihan melkein yhtä kyytillä korona-aikana, niin Metsolat tuli kyllä katsottua kesälomaa silloin, kun ei päässyt mihinkään. Raja yli ei päässyt. Kotona vaan ällistelle. Silloin se eka vuosi, kun minä täällä olin. Meni tuota kämpillä makkoille se koko saatana vuosi. Niin, silloin katoo yhtä kyytiä Metsolat. En ihan kävi sen verran vaan nukkuu, että ei ihan istu alleen kuitenkaan nukaan. Sen verran unessa kävin väliin. En muista kuinka monta tuntia siinä meni kaiken kaikkiaan. Niin mitähän niitä on, niitä jaksoja, 40 niitä on. Tuossakin niin aivan jauhoinen on tuo kuusi. Se näkee tuolta maasta jo, kun otat tuolta, kun tuo heinikko tuolla alla, niin on ihan valakaseksi mennyt. Ei ole ihan niin kuin satkurosenttisia puita enää ole. Melko varma on siitä, että se olikin miehitetylle sahalle tuota. Näitä lähtee tarjoamaan. Niin. Voivat sanoa, että etsi joku toinen osoite näille puille. Vie kakkapaperitehta. Tuolla se oli etelässä kyllä, kun Hallstaviikissa, kun sehän oli valtaosa oli kuusta. Kuustahan se oli, mitä siinä ajettiin. Se Hallstaviikin tehtaaseen, kun sitä kuusimassaa vietiin, niin no siihen ei saanut tietenkään kuivaa kuusimassaa olla, kun se tarvii tuoretta. Tuoretta kuusimassaa, niin niin. Sekä oli joku lanssi, että mitä se nyt mietti tuo vaikka? Joku lanssi oli, että mitä jouduttiin niin venyttämään jonkun takia, vaikka tätä tie kuivuu. Niin. Ne siellä kun se tuli niin lämmin sitten aina se keli ja kosteutta oli ilmassa. Niin. Ne niin äkkiä meni sitten huonoksi. Ja kun niin haprasta se puu siellä, että sehän kuivu silmissä se puu, niin ja tietenkin sitten ötökät, kun kerkesi, että ne kerkesi alkaa jyrsimmän reikkiä niihin, niin nehän kuivuu vielä joutumiin. Täytyy tartattua. Niin yhtä kuormaa kun kävi. Oho. Yhtä kuormaa kävi tarjottelemassa siitä, kun alkoi sitten kaplakka, että ei sehän kuivaa, nehän kirveellä hakkasivat. Sotta ei ne on niin kuivia, että ei valakosia jauhoja. Ja sitten kun työjohtajalle laitat viesti, että ei nämä kelepa, että käskivät vielä Jeevelle Enson tehtaalle tuon havukuijuksin nämä.
että ei mene kuusi kuitina läpi. Sieltä tuli sitten vaan viesti, että no käyn viemässä se kuorma sinne Jevelin tehtaalle. Että ajaa seuraavat kuormat niin sisälle, kun vettä sattaa, että ne pysyy puhtaana ne puut. Sillä on niitä sai keploteltua niitä kuormia läpi, että kun vesisatteella vei. Vesisatteella tosiaan vei niitä kuormia sinne, niin eihän ne alkanut syynnämään niitä niin tarkoin, kun en näistä valakosta niitä jauhokökkejä niin näkynyt pujien pinnassa. Niin sillä on niitä sai vietyä aina joittaa kuormia sisälle sitten. Semmosta on vähän keplottelua. Se on kuusi kuijulla, tuoreella kuusi kuijulla, niin parempi. Onko sillä parempi hinta sitten, että se piti saada isänille sisälle tuota. Kuusi kuituna, en tiedä kyllä yhtään sitä kuusi kuijun hintapolitiikkaa, että mikä se on. Kuulkaa. Kun se mitattiin eri, eli sekä ainakin havukujun numerolla mitattiin sitten siellä Jevelin tehtaalla. Se meni silloin niin Turensson tehtaalle. Siellä niin se mitattiin normaalina havukuituna, eli tonni. Tuha oli se puutavaralaji ja kun se on kuusi kuitu oli, kun ne oli Holmenin puita, niin Holmenilla oli 15.20 oli tuo. Ei vaikka 10.20. Eiku 15.20 se taisi. Joo, niin se on. 15.20 se oli. Holmenilla oli kuusi kuijun. Elikkä Gran massa. Niin tuo puutavaralaji. Joo, niin se taisi olla Enso ajossakin, niin Ensolla kans oli muistaakseni Granmassa oli 15.20. Ja sitten kun tuossa kesänä oli silloin ajamassa, niin se oli, mikä se oli oikein se firma, kene puita ne oli, mitä minä olin ajamassa. Niin niillä oli taas sitten eri, se oli, oliko se 10.20, kun se oli niin. Elikkä se kakkonen, kun se siellä pyörii, niin se niin tarkoittaa kuusta. Elikkä täällä niin kuusi tukki. Nämähän on niin kuin, puutavaralajilta niin 0-120. On nämä puutavaralajilta nämä. Sitten niitä on niitä kaiken maailman. Silloin 07, kun ajettiin niitä myrskypuita, niin sielläkö ne... Siellä oli sitten laho. Niin kuin lahosen lupuu kans semmonen, mikä oli semmonen, että... Kettu olisi jossut niistä... Elikkä keskeltä lähtenyt ihan onttoja siis käytännössä oli puut, niin niitä ajettiin kans sitten. Muutamalle tehtaalle, no niille oli kans sitten omaa koodia. Olisiko se ollut joku 10? Kymmenen 60 tai joku semmonen. Oli se tuota se puutavaralajikoodi sinne. Sitten niitä spessumpia kaikkia, niin joku pyökki ja tuo, mutta niitä ei edes muista mikä se on. Saattaa olla joku 7 alakava tai joku.
siinä ei ambiasin pesää vaan ei enää ole. Millähän on tehty, kun no, ambiasin pesää oli tossa ja se oli jo tyhjä. Niin ne oudommat puutavaralajit sitten, niin tapulaatu niin laji, niin tuota, ne alkoi sitten olla tuota, niin outoja ne numerosarjat niille, että en jaksa muistaa. Ja niitä ei tosiaan ollut montaa, kun jotta pyökkiä, niin en montaa kuormaa silloin ajanut, niin ei jäänyt niin paljon mieleen se. Mikä se on se puutavaralajin numero? Kyllä siinä nyt on. Oh, tossa on ketingit. Mutta nämä mitä meillä, niin täällä on nämä... Tarttuu, ei. Niin tota... Meillä ei täällä ei ole niinkö mitään spesiaalipuulajeja. Ne on niin peruspuulaji tai sortimenttinumerot kun ollaan ja vaan voi. Havukuitu niin on. Havukuitu on 1000. Sitten on koivu tai se ei ole niinku koivukuitu, kun se on lehti, se on lövmassa, eli lehtikuitu, eli siihen kuuluu niinku haapaja koivu siihen, niin tuota se on 10-30 on sille koodia. Sitten ihan puhas 100-prosenttinen koivukuitu, niin se on 10-40, mutta sitä ei kanssa niinku meidän ajossa oo käytössä, en kyllä ainakaan muista, että olisi ollut. Täällä ei kuusi massaa ei niinkö eritellä. Ei täällä ole kuusi massa tehasta, eli joka käyttää kuusi massaa. Elikkä koivu 10-30, sitten tuolla on kupit. Ne ei ole pikkutukkeja, eli klentinmerta, kun ne on kuppeja, noita 3 tasamittaisia. Niin. Niissä on. Mänty on 2610. Kuusi on 2620. Noilla kuppeilla. Sitten jos on niinku klentinmeriä, eli sitä sekamittaista pitkää pikkutukkia, niin ne on sitten 2810 on mänty. 2820 on 6, eli se on taas se kakkonen. Kakkonen siellä, niin se on 6. Kuusi tukki tämä iso, niin tämä on 0120 ja iso mäntytukki mitä tuossa on nuo, niin ne on 0110. Ja sitten brännveedi, eli energiapuu, polttopuu, niin tuota se on 5090. Mitä niitä muita sitten on? Mikä se kontorta oli? Kontortalle oli kans omaa. Se oli muistaakseni 1000. Eiku 100. Oliko se M? Niin se taas on. No joo, sehän pirun loppu. Loppu sähkö mulla tossa kamerassa. Mihin minä jää? Paskamaisempaan paikkaan.
Herra Vääpe. Ja on törkkimässä vähemmäksi. Törsteet, tasosäätö, venttili kohisee, kun jarrut päällä on tuossa, että kyllä liikaatat sitä löysää jännityksestä. Näistä ei hirveästi, että tää pikku pintapölyä vaan. Ei hirmuisia tarvitse siivota. On sitä pikkusen hyönteisiä tässä auton ympärillä. Kuuma tässä. Kuumaa. Lämmin tässä auton ympärillä, niin tulee lämmittely. No joo, nyt on suorite tehty. Katsotaan, kuule täällä. Mun käy taisi olla 4 vai 5. Siitä ne alkoi podcasti kuuluu. Annanpa siitä tuu. Kuljetusohje auki. Mä muista pistäneen, pystyykö se jostain kahtomaan. Sen. Ja eipä siihen nyt ollutkaan lanssia tuota huudeilla. Aivan timanttisen. No muistaakseni siitä kuljetusohjeen kun aukasen, niin siinä näkyy niitä puutavaralajeja. Eri puutavaralajeja. Juu, peveli. Ei oo 9 astetta on lämmintä nyt. Ei hirmu lämmin yö oo. Eikö se luvannutkin vähän viileämpää nyt, että ei mitään hirmu monsuunikelejä oo. Eikö noita trooppisia kelejä. Päivälläkään ollu, mitä sitä oli, 15 astetta kun sitä oli, että ei. Ei mikään hirmuinen. Siinä on meillä vielä koivuja ja pikkutukkeja ja vähän kuusitukkeja ja havukuituja jäljellä. Moni tuosta oli kuuset oli jonnekin. Jonnekin ihan muualla. En muista minne ne on. Niin se alkaa vaan aurinko taas nousemaan. Äsken kun purin tuolla junapuskurissa, niin kommaisesti paista tuota silmiin kyllä kun autoa purki. Niin justiinsa oli, että se oli niinku puje yläpuolella tulipunainen aurinko. Melko kirkas oli. Nyt on yhden aika varttia vaille yksi on nyt kellon. Se alkaa hiipimään niinku ylöspäin.
On se mukava, kun saa kunnon kuormalla aijaa. Tai niin, vaijalla aijaa. Se on justi täydessä painossa kärry. Elttosi täytti. Minä olen tuossa nelostiellä on Kaaliksi ja Kasparin välissä niin asfalttihomma, niin joutuu luotsiautoa venttailemaan. Niin jo hyvin on käynyt tuuri, että tänne eikä minä mehtään tulin, niin silloin oli siinä kylän kohdalla laittamassa, vaan ne siirtyvät sinne Haaparantaan päin. Nyt laittaa sitä E4:sta siellä. Niin, hyvä tuuri oli, että kun aina tuli siihen liikennevalloihin, missä jono otti sitä luotsiautoa. Joka kerta, niin se justiinsa oli 100 metrin päässä tulossa sen luotsiauto siihen. Ei ole tarvinnut ootella yhtä. Melko pitkä tuossa se stoppien väli siinä, paljonko siinä olisi. 2,5-3 kilometriä varmaan. Onko meinaa usvat? Nää saattaa hirveksiä olla liikenteessä. Keli on kyllä semmonen, että semmonen oikein syysusva tuommoinen on. Ei vielä puhuta syksystä. Ei pilata tätä fiilistä talven lähenemiselle. Jäänypä nyt siitä lastpiilistä asuun. Tämä oli Hyundain tämä kaivinkone. Aikaisemmin jää kahtomatta tämä. Hyundain pikkukone. Tää tuo, varmaan kuin 3 tonnin, 4 tonnin. Paljon. Minä en ymmärrä miksi ne jalkakäätä, vaan olisivat tuon purkaneet tästä pois. Tämä on niin pöljä risteys tästä. Kääntyy, on tässä kuitenkin tilaa, mutta joutuu koukkaamaan aika jyrkästi täältä näin. Ei paarumit ota tuohon kantin laittaa. Rottvallin reunalla. Semmosta. Katsotaanpa, jos minä muistaisin purkassa tulla ottaa vähän piuhaan.